Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12. Päivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Ja 10 metriä sekunnissa yöllä tuuli väliaikaisesti. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki, 16 asemilla. Tyyntä, kutua, näkyvyys, lihas. Kalvoida prompt 15, selkeää, ylipäätä. Helsinki Katajaluoto 18, Eteläkaakko 4, kutua, yli 20. Bogashan 17, Kaakko 3, melkein selkeää, yli 20. Russagra 18, tyyntä, hillistä, yli 20. Risma 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. 17, Kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sander 20, tyyntä, selkeää, yli 20. Märket 19, Kaakko-Etelä 4, melkein selkeä, yli 20.